Tiedättekö te mitä? No, et osaa käyttää sitä. Se on päällä. Ja kamerassa. Äitille terveisiä! No niin, susimiehet. Syksy on tullut ja pimeydet ja kaikki ajat on kisoihin, että minkälaiset fiilikset tälle hetkeen Pekka aloittaa? No, ihan hyvät fiilikset. Vähän väsyttää. Niin se varmaan kuuluu. Miks sulla on tankos päivä täällä? Ei kerrota sitä kellekään. Okei, me ei kerrota. Entäs Mikko? Mikäs? Mulla on dietillä aina huippufiilis. Millä tavalla? Ei, kun se homma vaan toimii. No millä tavalla se toimii? Se toimii. Mulla on energiaa paljon enempi kuin normaalisti ja sitä kautta elämä tuntuu elämisen arvoiselta. Elikkä niin kuin opsi sellainen elämä ei tunnu. Joo, siis se on, siihen on korjattava tosi raju muutos tehtäväkin, että siihen ollaan Matin kanssa jo, onkin ollut jo puheessa, mutta niin siihen on tultava muutos. Se menee niin väsyneeksi se touhu, että se sitten dietillä ammentaa sitä energiasta kaiken. Että niin kuin Matti sanoi, ja mikä pitää mulle paikkansa kanssa, että dietistä 2/3 on elämän parasta aikaa. Ja näin se vaan menee. Eli Kuru Matti. Niin, kyllä. Kuru haluaa. No, entäs sitten Toni? No, hyvin on mennyt dietti ainakin tähän asti, mutta kyllä se askel rupeaa jo painamaan aika tiukasti. Että niin, kyllä niin kuin unet vähän kärsii ja tuolleenlaan, mutta kyllä se niin kuin treeneihin löytyy täydet tehot vielä. Että niin kuin sanoin, että 2/3 dietistä on elämän parasta aikaa, niin nyt se elämän paras aika on kyllä ohi. Ihan niin kuin voin näiltä pökäliltä sanoa, että nyt varmaan hymyilyttää, kun on pari hiilariateriaa tankkaus alla. Mutta kyllä painaa, mutta niin se kuuluu painaa, jos mennään kunnossa olla. Se on. Meillä Hammikon kanssa mä oon valmentaja. Mutta sehän on vain 5 viikkoa enää. Niin on, ei ole pitkä rutistus ja niistä pitää jollain sairaalla tavalla niin kuin nauttiakin niistä oloista, että ollaan sitä koomassa oltu tuon homman kanssa ennenkin. Hyvä. No teillä on 3 viikkoa enää, te lähdette Madridiin hurrittelemaan sitten ja minkälaiset fiilikset sinne Madridiin teillä? Pekka lähtee taas niin keskittymään. No niin, tosi hyvät fiilikset ne on. Että en mä tiedä mitä siellä tulemaan pitää, mutta kyllä mä kaikki sinne yritän antaa. Sä menet junnukisoihin? Joo, junnukisoihin. Ne taitaa sun viimeiset vai? Ne olis mun viimeiset tänä vuonna. Tai niinku 23 täytymys. Niin. Onneks olkoon. Tuolleen kaikki paljon onnea vaan Pekalle. Paljon onnea vaan. Nyt lopettakaa vaan. Okei, se siitä. Se siitä. Joo. No niin. Niin. Ja enpä tiedä, siitä vähän jännittää, kun sillä tulee olemaan aika kova taso varmasti, mutta annetaan nyt kaikkensa, ei muuta. Se on ihan hyvä, koska teoreettis pitää jännittää. Kyllä. Joo, ja siis en mä tiedä, me jollain tavalla nautin siitä, että sä opet semmonen altavastaja vähän. Joo. En mä tiedä. Viime kerralla oli vähän semmonen, että minua piettiin jollakin tapaa semmoisena ainakin täällä Suomessa, että hypätettiin ja muuta. Niin aika hyviä, se meni kuitenkin maailmanlaajuisesti, kun oli TMS 3. Kolmas. Niin, minä Antoni kanssa just päinvastoin silloin. Niin, no siis kyllähän nyt tiesit, että me Antoni. Niin. Terveisiä Antoni, sori. Pekka ja Pärkä meininki. Niin. Tai maailmaa päivä. Okei, mutta hei, Mikko on lähden aika alta vastaan, sä lähdet päälle pääsmärinään sinne, että sä lähdet niin kuin overall voittajana 2 vuoden takaa, niin minkälaista on nyt te? Joo. Niin, kyllähän se tuntuu vähän, että jotakin oikein on tehty, kun kerran toistamissa hyväksyttiin sinne maailmalle päässä ja pullistelemaan, mutta näin se välillä viimeksi tuntui, että oltiin mopolla moottoritiellä. Otettiin sitä vähän opiksi. Ensimmäinen asia oli, mitä otettiin opiksi, niin yritettiin tehdä vähän lihaksia välissä, mutta kyllähän se tosi kova taso siellä on että kyllähän sinne nöyränä pitää mennä, mutta eihän sillä tuumakka siimoilla periksi pian antaa. Niin, Kille lähtee mukaan. Lähtee se. Kille kanssa on sama reissu kuin silloin 2 vuotta sitten. Niin, että mukavaa onkin, että lähtee. Mites tulee Killen kanssa toimia sillä lavalla, että ajatko pistää jätkää turpaa? Kohan etu eteen pyörimään. No, Toni, sä menet raskaaseen sarjaan. Mitäs siellä on vastas Mikko ja jotain muitakin, niin mitä sä teet pahimpana vastustajana? No kyllä me varmaan Mikko on pahimpana vastustajana kuitenkin siinä, että ollaan nyt Mikon kanssa kuitenkin sen verran päätetty, että joku pronssia jaossa tänä vuonna. Että niin. Arvotaan sitten kumpi se ottaa. Mikko on vaan valmiiksi kertoa sitten tämän homman Killelle. Niin. Tämä on sitten niin videon, kun Kille katsoo videon, jos katsoo videon. Kyllä se nyt silleen menee, että me ollaan varmaan
vähän päätettykin kirempiä siellä ollaan kuitenkin, että niin raskaassa se varmasti tänä vuonna ratkaisee. Siellä on kuitenkin vähän pehmeiseen suuntaan minun mielestä välillä mennyt se raskas sarja, niin vedetään siihen nyt vähän erilainen viiva. Ketäs muuten sinne nyt tulee teilliseksi ja kirjalliseksi? Siellä on, no mikä se Artturin tilanne, Artturi on tulossa. Se on paljon iso kaveri kuitenkin jo. Ja sitten no onhan sillä niitä, ei niitä nimiä piekka teillä, hoitaa omaa homman ja pitää huolet on parempi. Ihan se määrää nimet ei. Kyllä, ja se, että rasvat alas. Se on ehdoton homma siinä. Että kyllä nyt tietysti sille itse ensimmäistä kertaa raskaaseen silloin viimeksi alle 90 ja no toivotaan, että lihat riittää. Paljon sulla oli paino silloin, niin alle 90 tietysti, mutta kuinka paljon tullut lisää nyt? Puntarissa oli Jyväskylässä 2013 87,5. Ja nyt? Ja nyt niin kisapaino varmaan asettuu sinne 97. Luulisin puntari 97-98 voi olla. Joo. Ei haittaa, jos menee alaspäin, painolla ei ole mitään väliä, se ratkaisee mitä näyttää. Se on hyvä. Mitäs Pekka? Sä olit silloin CPP:ssä, niin alle 70 kiloa kevyesti. Olin mä silloin, että... No EM-kisoissa se oli se puntari, pano 65 ja 8. Joo. Ja nyt sitten? No. Ei mulla sen painon suhteen mitään tavoittaa, mutta kunhan nyt vaan huomattavasti isompi ja kireämpi saisi olla. Ja... muuta, mutta mä veikkaan, että se tulee menemään sinne 7-3-7-4, sitä luokkaa se on, että katsotaan. Entäs mistä O? Niin, niin. Painoa en sanokka, kun minä olen sanonut aika hyvin pettyä sen salassa, niin enpä kerrokkaan sitä. Minä olen sanonut, että nyt, niin, sitä luokkaa, niin että väärä sarja jälleen kerran. Niin, sitä me on naariskellut, että tuodaan niin, versio 2, että edellis 2013 versiosta tuodaan versio 2, että jos ei ole muuta, niin on ainakin valkoinen tukka. Niin. Ja mutta vakavasti ottaen, niin nyt siellä lavalla on semmosia ukkoja, ketkä ollaan pyöritty siellä jo useina vuosina peräkkäin. Niin tänä vuonna minä olen sitä mieltä, että tänä vuonna ratkaisi se, niin kuin Toni sanoi, kireys ja sitten toinen on esiintyminen. Eli nyt siellä pitäisi näyttääkin siltä, että ollaan kehonrakentajia, eikä ole semmoista vaan että se on niinku... Okei, nyt hyvä. Kaikki ymmärrät tätä Joensuuta niin hyvin, että sä oot kahteen kertaan. Joo, tuo ei ollut murre, että se oli niinku näytelty. Niin, että se on sen näköistä, että esiintyminen pitää olla kohdalla. Ja että se homma niinku handlattaa. Me ollaan jo harjoiteltu monta vuotta, niin minkä takia se pitää olla? Vaan se voisi olla semmoista, että hei, mä osaan näyttää tän hauiksi. Just. Semmoista se pitää olla, että näytetään siltä. No mitä sitten SM:n jälkeen tulee sitten seuraavana päivänä heti PM, niin onks PM lähtiöitä? Minkälaista pelistä lähtee PM:ään? No ehdottomasti, jos vaan totta kai, no riittäähän se, kun ei ollut kuin pronssia ja jos niin. SM:ssä, niin riittää se. Kuusi parasta pääsee kielisestä no, se on itselle sitten ensimmäinen kansainvälinen kilpailu, että tosi mielenkiinnolla lähden kyllä siihen ja koettamaan, että niin ei ole ikinä ollut kahta kisaa peräkkäisinä päivinä. Se tuo tietysti omat haasteensa, se on mukava nähdä, että kummassa se kunto on sitten parempi. Että niin monihan sitä aina sanoo, että seuraavana päivänä kunto oli parempi, niin sitten ei mene hukkaan se seuraava päivä millään tavalla. Tarkkaan ajatellut tässä. Kyllä. Joo. Pekka. No ehdottomasti mä sinne, jos vaan pääsen, niin mä aapan kaikki vasta. Minä sä pääset kuuden parhaan joukkoon. Pitäisikö meidän lopettaa tää jossitteluun? Niin, pitäisikö tää lopettaa kuin Pekka? En sitä tiedä. Mitä sillä kävi? Tonillekin saattaa tulla levytanko tuohon ettei, kompastuu siihen. Okei. Mikko, mitäs PM? Joo, ehdottomasti. Kato, kerran niissä opin luvan kanssa antaa norskille ja hurrille turpa. Ja meillähän on perinnettä vielä raskaussarjasta hommassa. Niin, on niin. On kato tiimikaveri Peteri Vei näytti vähän malli, että miten se homma pitää tehdä, niin eikä se ole sen kummempi. Joo. No, hei, okay, sit... saako kai niin. Kysyä, miten muuten meneekään PM:ssä niin painoluokat? PM:ssä menee samat painoluokat, vaikka sitten on 90 ja sitten on yli 100 kiloa. Joo. Että siinä on se alle 100 kiloa, yli 100 kiloa. No mitenkäs me tehdään sen postdownin kanssa ja se yhtä aikaa päästä tuulettaisiin? Niin kuin minä, tai sinäkään tiesi minun paikka. Tehkään silleen, kun venäläiset kävelijät teki tässä näin parikymmentä vuotta sitten, tuli yhdessä maaliin.
Että tuutte niinku tavallaan rintarinnan sille sinne lavalle. Niin, se pitää jotain niin näin tehdä, ja sitten jos sattuu, että on eri sarja, niin molemmissa sarjoissa. Niin, molemmissa sarjoissa. Joku ruotsalaistuomari, jos on, niin eihän se mitään. Ruotsalaistuomari on. Joo. Päätuomari ainakin. Niillähän on. Mutta on vaalalla tukalla pärjäästä. Mm. Lippistä ei sinne saa. Tässä on selvästi joku tarina. On vakavana hakettu tai jättää jo nämä jutut. No niin. Eikä tässä pitää alkaa mennä tämmöisiä niin vaivalla. Niin, menee vähän. Kiveet siihen. Niin. Hyvä.